mutta tota noin niin... Käytän sitten meidän boksia. Boksi on lyömätön. Koska kaikki tykkää naisista. Myös naiset tykkää naisista. Ei oikeesti naiset ei tykkää naisista. Naiset ihan naisia, mitä mä oon oppinut. Niin kuin. What? Mulla oli lippaa kädessä. Miten meni näin omasta mielestä? Mitä me keksittäis tähän väliin? Random boksi tähän väliin. Mulla oli lippaat kädessä. Se on aika vaikea holdappaa silleen. Sulla niinku itellä. Sulla itellä esimerkiksi on niinku tota noin niin... ase. Sitten joku yllättää sun lippaan kanssa silleen niinku... Freeze! Sä huomaat, että okei, sillä on vaan niinku magasiine kädessä. Että, niin sä rupeat tekemään niitä sellasia puntarointeja siinä niinku, että kannattaako mun oikeesti... tota noin niin... tätä jätkää silleen niin kuin uskoa. Se sanoo, että pysähdy. Kädet ilmaa. Not to self, en kerätä pistooli käteen, niin se helpottaa elämää. Mutta tota noin niin... Toki me voitais räiskiä itsemme sisään. Mutta en mä tiedä. Haluanko mä luovuttaa vielä, niin kuin hän täysin. Mä parit jätkät sieltä kartalle. Kolmas jätkä sieltä kartalle. Mä nyt pötköttäis, jos sattuu tänne tulemaan, niin tota... Ne vois ehkä yllättyä tästä naikkosesta. Mä en tiedä, ehkä toisaalta se on neljäskin tyyppi. Mitä periaatteessa mulla voisi olla smokin saumat? Koska se ainut kaasumies on... Okei, nyt mulla on... Ehkä mä oon kuitenkin vaan se hot woman täällä niinku yksikseni. Vai onko se clear? Mä smokkia tänne lentähän sinne asti. Niin mä halusin sen lentävän. Heitä lisää. I see smoke! I see soldiers! Okei. Mitä te nyt keksitte mulle sitten? Voi. Sieltä tulee rekallinen lisää mieheisellä, kun kaksi kaveria ei sinänsä mitään hätää. Sieltä tulee yksi tyyppi silleen niinku hirveellä kiireellä. Okei, tuo kyllä näkee, mutta tuo. Onko tuo vaikka portinvartija? Eikö se itse asiassa kääntyy tonne päin? Niin tähän. Tää voi mennä tänne. Voinko mä... Mä en sun ladan. Kiusallista. Osuinko mä sun? Analysis complete. Osuin. Se oli ihan hyvä.
Se oli ihan hyvä. Sitten se nukahtaa. What's the situation over here? Me voitais puskea sieltä sisään. Mä fulltona on suht, koska mä voin. Koska mä olen rohta. Vähän paniikista on sieltä. Täällä ilmapalloja. Saatanan ilmapallot. Somebody! Okei, se on täällä nurkassa taas yhtiö, okei. Okei, me kuultiin se. Saatiin lokaatio tästä miehestä, se on jo puoli voittoa. Se on jo puoli voittoa. Se, että on täältä sisään, niin se ei ole kellekään kyllä voittoa. Se on tämmönen raider, mikä on ihan kiva kyllä ehkä. Ihan kiva ehkä. 57. Kun me ei taideta päästä, tää tulee sitten ulkopuolelle, eikö tulki? Tää menee tänne muuria ulkopuolelle. Meneekö? Kyllä tää taitaa mennä muuria ulkopuolelle. Meneekö? Jep. Menehän se. Meneehän se. Uskallanko mä nousta? Mitäs mä menen tästä yli? Kaada chanssit siihen. Tää jäpä tulee täältä. Onko vaan pussua pää? Silleen niinku, et... Silleen niinku... Hyvää yötä sulle. Joo, mä tuun. Ei, mä en pysty hyppää täällä. Voi. Mä ajattelin, että mä pääsin sellaisen niinku, ettei oo aita. Mä ei mennä tostakaan päästä. Mä kykenisikö Snake tekemään asioita? No eihän. Ei todellakaan, joten me ryömitään takas tuonne sisälle. Ja me vaan kylmäviileesti siis noustaan sieltä ja toivotaan, että kukaan meitä näe, ja jos näkee, niin toivotaan, että meidän headshot on täydellinen. Koska no Intel sanoi, että tällä reunalla ei pitäisi olla. Tuo piikkaa tänne, mutta se on 50 metrin päässä, joten, plus siinä on laatikko edessä. Joten, sehän on aina sellainen puoli voittaa. Sitten. Sutku saatais tuhottua. Se oli sniperi. Ja me ammuttiin ohi. Heitin se vähän huono paikka, myönnän sen. Mä mitään heittänyt mitään. Tänään palastaa mies. Mä materiaali mukaan ja... Tää meni räiskinnäks taas, Onko se tuolla ylhäällä se tyyppi? Mulla ei vielä stumme, okei. Voisin ei mä tiedä auttaa tätä mitään. Täältä aukeaa vaan huone. Joo, that's cool. Mutta ovi kiinni. Me ei tarvita sua. Sua tänne. Se vissiin taitaa olla kyllä se tyyppi sittenkin, että se on niinku siellä vintillä. Lepakoita vintillä. Kaikki pikkaa tonne, mutta mä en oo siellä enää. Sehän on se mestari. Masterplan tässä, mutta tos. I'm not there anymore. Kaks kiertää piikkaa ja kattoo, mitä täällä tapahtuu. Siis mä en tiennyt, että se on sniperi se kaveri siellä ylhäällä. Ja sit mä tottakai ammuin tränkkini ohi. Sehän niinku pusi siihen tää koko homma. Tää tulee sisällä. Mun mielestä ihan hyvä yritys. Se jäi muuten vähän siihen ovelle ehkä. Mä menenkö heittää silleen sua lippaalle?
oli toinen mies. I wasn't alone. Mä heitän se tonne. Se kolahtaa. Ja se spottas se, mä olin... Tää, eihän se nyt näin vielä mennä. Hetkinen töis. Okei, smokei sinne. Just siihen. Heittikö nekin granaatin? Nekin heitti granaatin. Mutta tota noin niin... Mä en oo ihan varma mitä täällä tapahtuu. Täkääks ne kaikki jätkät siitä? Pitääkö mun vaan niinku oikeesti ruveta räiskiin tää tilanne kotiin? Se on pari tyyppiä. Sitä yhdellä on smoke tai maski. Mikä on meidän strategia? Mikä on meidän strategia? Mä tekis meille luottaa diikoihin. Toki se... Ei se taida se sniper vissi olla tuolla ylhäällä enää. Eihän. Joten... Mä vittu siellä on. Ei. Se ei oo oikeeks siellä. Ei voi. Avaapa se ovi. Wow. Ei me kerta puskee täältä minne. Motherfucker. Siis se on täällä ollut koko ajan se tyyppi. Täällä oli vielä yksi ovi, eikö? Niin, se on täällä. Joku on paniikissa ainakin. Hello. Tässä menee vielä hetki. Meillä on pieni sana operaatio niinku menossa. Joten tota noin niin... No. Katsotaan. Siis faja. Ja sit... Ei me tarvitas. Siellä on niinku viimeiset smoke. Ihan tosi. Se vitun ovi meni just sit niinku kiinni. Okei. Off we go. Off we go. Ootte kunnos? Mun mielestä me hoidettiin tää tehtävä. Mä en tiedä, onko se niinku hyvä asia, mutta me hoidettiin tää. Tai niinku hoidettiin hyvin tää, mutta tehtiin tää. Tässä oli pari sellaista asiaa, niinku mihin tää homma kusi ihan täysin. Okei, subject is in. Sitten me vaan mennään täällä joelta. Nyt täällä on jotain, mistä me päästään pakkoon. Oh, me saatiin active decoy. Sehän on... Siis mä oon venannut vaan sitä, että mun active decoy tulee. Ja sen jälkeen niin tää gameplay vasta niin räjähtää silleen, että oot sä näin hyvä tässä videopelissä. Kyllä. That's me. Oi herra jästäs. Mut siis joo, noita tollasia baseja, varsinkin näissä sivutehtävissä, niitä tulee pari. Ja tota noin, mulla ei oikeesti oo mitään kärryä. Miten ne tulee tehdä? Tai miten ne pääsee silleen niinku stealthina? Mä tiedän se, että siellä on nuo viemärit, mistä pääsee. Viemäristä ei koskaan pääse tota noin ite huoneeseen asti. Ja tota noin, niin siellä myös on... Mun mielestä siinä huoneessa, missä se vanki on, tai sen vankihuoneen vieressä on katossa reikä, minkä kautta periaatteessa siis totta kai pääset sisään, mutta sä pääset myös ehkä fulltonaan hyvin pois siitä. Se on niinku ne mun lähtökohtaiset tiedot niinku noista mapeista. Ei muuta. Tässä siis noista baseista, ne on tosi hankalia baseja, niinku itellä ainakin mä en oo. Ne on toisessa mikään maista. Pitäis katsoa ehkä, kun saa ne...
tutoriaali mahdollisesti. Tai sitten vähän vaan reenailla silleen, että okei, no, mitkä nämä sisäänpääsyt on ja miten täältä pääsee pois. Ja nimenomaan ehkä just se, että kun tämän pelin vahvuuksia ei mun mielestä ole sisätila. Just sen vuoksi, että kamera liimaantuu aika lähelle sua selkään, plus se, että sulla tosiaan se näkyvyys on aika minimaalinen nurkkien taakse ja näin päin pois. Se vuoksi mä myös tykkään reflex-modeja käyttää. Tykkään sitä käyttää, koska se antaa mulle pikkasen aikaa silloin, kun mä jään kiinni. Se antaa mulle aikaa ampua ohi. Mut joo, tuokin itseasiassa olisi mennyt siis se kusi siihen, että mulla oli se lipas kädessä silloin, kun mä yritin holdappaa. Se on aina iso no-no, mikä on silleen MGS 101. Jos sulla on banaani, niin sillä se vissiin voit ehkä onnistua. En tiedä, mutta lippaalla se ei valitettavasti onnistu. Se oli eka virhe, ja toinen virhe oli se, että mä en sitä sniperi, tai en hokannut, että se tyyppi siellä ylhäällä on sniperi. Ja sit tottakai se, että mä muista ohi. Ne on ehkä ne sellaiset isoimmat virheet, jos tästä lähdetään nyt. We've established a sick bay on the new medical platform. Staff who come back with wounds, diseases, or PTSD can be treated there. Okay. If we need any other platforms, feel free to issue the construction order from your iDroid. All right. Sick bay. Eli se on nyt niinku valmis käynyt, mutta siikaa minkä näköinen mesta se on. Minkä näköinen mesta se on. Eli palataan Mother Base. Niin musko me voitaisiin varmaan tältä erää sit myös paussittaa siihen. Siellä saattaa jotain kivaa olla, mutta katsotaan. Muutama hitti. Ei hätää. Side-opsia, katsotaan nopein, mitä siellä on tullut lisää. Challenge taskinen hyväksytään ehdottomasti, koska niin hyvin menee. 200 markkinkin, kyllä. Plant surveying. Niin paljon juttu. Intelli sen kun kasvaa ja kaikki sen kun kasvaa ja mä en. Clouds approaching. Mut joo. The Stun Arm Blueprint, okei. Serac Power Plantil. Se voitais käydä jossain vaiheessa hakemassa. Tosiaan tuo Mother Base Soldier. Unlucky Dog 2. Eliminate Heavy Infantry. Heavy Infantry on kans sellainen tosi simppeli, mukava tehtävä. Varsinkin siinä vaiheessa, jos sulla on fulltonit päivitetty siihen pisteeseen, että sä pystyt vähän niinku isompaa kalustoa rajaamaan ilmapallot itse kotiin, niin silloin on ihan kivoja tehtäviä. Mutta ilman sitä se saattaa olla ehkä. Mä en ole varma, ei se taida itse asiassa Heavy Infantry vielä olla, vaan nää taitaa olla vaan jotain niinku raskaasti kalustettuja tyyppejä, eli niistä nyt ei tränkillä oikein vissiin tähän mitään. CQC-setti ne taitaa olla. Se taisi olla tank unit tai joku vastaava. Mut joo, sieltä muutamia side-oppeja löytyy, mut me lähdetään kuitenkin käymään Motobasissa. Ja niin mennään command platformiin ihan kylmän viidestä. Katsotaanko meidän kakkostason command platformi tullut valmiiksi. Onko meidän pressut revitty veks? Onko Motherbase niin sanotusti? En tiedä miten. Täs mikä? Up and running. Onko se jotain sellaista? Se on niinku pystyssä ja toimii. En mä tiedä sanotaanko sinne. Ja ei tullut katsiini niin tälläkään kertaa. Sehän näkee tästä, miten tää homma kuvakulmista, niin tää on tää basic. Basic kuvakulma, että saavutaan kotipesää ja pääsee vähän tarkkailemaan juttuja. Nopea zoomia sit saman tien istumisen. DD, meidän tosiaan tuo emblemi pitäisi jossain vaiheessa tehdä silloin myös timantti. Ai että. Nää pitäisi käydä läpi. Ja tuo emblemi pitäisi jossain vaiheessa tehdä. Mulla on yleensä ollut se yksi emblemi, minkä mä oon tehnyt, mutta se vaatii unlockeja, että me saadaan täällä vielä pressut paikalla. Ainakin puoliksi, mutta siis isoimmat pressut on veksain. Ja kyllä tästä pikkuhiljaa. Täällä on kumppanit venaamassa DD ja vähän sotilaita ja sen sellaista. Heitä mä pikkasen päältään tervetulijaisi toivotus. Nää on ne jäsen, joka lähtee seuraavaan. Ja... Me ei saatu ketjutettu nyt enää. Tykkä toi donko on tossa vieressä. Sellainen pupperi siinä vieressä. Bah.
Onhan se aika kute, eihän siitä mihinkään pääse. Pitäis käydä suihkussa ja. Saadaan vähän taisteluarvet pois. Ja. Please select a delivery point. Medical platform. Mä näin siinä. Tykkään tosta, että siellä on, että täällä on laatikko tälleen, heitään se rekan kyytiin, kuka tai että siellä on yksi Snake sisään. Mikäs tää ei? Fast travel. Ja tollalain se toimii myös tuolla sit tuolla tota noin niin hirveä vankiselli niinku. Toimii tuolla ulkomaailmassakin, että sä voit silleen niinku mäiskii siellä menemään. Katsotaan saadaanko itseasiassa niinku, muistaakseni medical, tää ei ollut itseasiassa niinku paha. Okei, toimii ase. Nää on kaikki niinku periaatteessa tässä. Helppohan tää on silleen niinku vaikka aloittaa ylhäältä. Kaiteisen tietenkin, koska miksei. Muutamista näistä platformeista oli silleen, että seiso paikallaan mun kaikki. Mut sit justi oliko R&D tosiaan taisi olla se, mikä on niinku kaikista vaikein, mitä... Mihin mä muistaakseni jouduin ottamaan ihan niinku YouTubesta vähän vinkkiä, että mistä täältä nyt löytyy näitä tauluja. Sulla on aika mitä vasten pitää sanoa. Taului tuhota. Eli jokaisella platformilla tulee tällainen tehtäväsetti. Mun mielestä meillä on vielä jäljellä. 30-35. Tällä on tuo. Kaksi vielä jossa. Hikihän tossa tuli helpot 30 tonnia GMP:t sieltä kuule, ai että. No oikein simppeleitä tollasia pikkutehtäviä siellä täällä. Katsotaan. Mistä mä oikein? Welcome back, boss. Tämä kerrosta ylös. Ei, täällä ole mitään. Siellä itse asiassa on ovi, mihin taidetaan päästä. Okei. Come on! There's a button, but nothing happened. Joo. Pitääpä tulla myöhemmin käymään uudestaan. Siellä saattaa nimittäin avautua joku juttu ja sieltä saattaa ehkä sellainen pienimuotoinen tehtävä litania ehkä lähtee niinku käyntiin. Mikäli nyt oikein muistan, ja kyllähän mä nyt muistan oikein. Mutta me voitais periaatteessa varmaan jäädä tänne medical bayhin ja lopettaa tällä kertaa tähän. Ensi kerran tosiaan kun pelaillaan, niin meillä olisi sitten tehtäviä jälleen luvassa. Ei me tarvita puuttana. Elikkä meiltä löytyy Occupation Forces. Joo. Back up, back down. Ja Angel with Broken Wings. Ne olisi meidän tehtävämme ensi kerralla, ainakin mikko on tähän auki, sekä myös sitten noista side opseista sitten jatketaan näiden hommiin. Stun armin löytämistä ja tietyllä tapaa ehkä nää. Esim. Tääkin nyt taas menee uudelle alueelle, Serac Power Plantiin, niin muistaakseni myös päätehtävä jossain vaiheessa menee tuon samalle alueelle, niin tietyllä tapaa se ehkä vähän vesittää sitä yllätyksellisyyttä niin sanotustikin, kun
mun sivutehtävän myötä paljastetaan paikkoja. Tai nyt paljasteta, mutta mennään siis uusille alueille, mihin sitten päätehtäväkin saattaa johdattaa. Mä en muista, oliko tuolla mitään ihmeellistä, mutta niin kyllähän täällä löytyy sivutehtävää. Nämä mä saatan varmasti tehdä niin kuin off-screeninä, niin ei tarvitse teidän katsoa. Tuossa nyt oli tuo sama idea, mitä tässä Medical Platformista, eli ammutaan tauluja. Ja Base Development ja Supportti muistaakseni taitaa olla ihan sellainen, että seiso yhdessä paikkaa. Base Developmentissa taisi joutua ehkä vähän liikkuu johonkin suuntaan. Eikö paljon se Command Platformi? Se taisi olla Command Platformi, siinä taisi liikkuu johonkin suuntaan, mutta R&D on vähän sellainen oksittava. Näin mä muistelisin. Mutta nämä kaikki tällainen hördeli niin jätetään ensi kertaa. Meillä tosiaan tästä vielä pelattavaa löytyy oikein mukavasti. Tosiaan nyt lopetellaan tähän. Kiitoksia aika paljon seurasta. Minä olin Merkuri ja tämä oli palanen Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Ja tämän parin tullaan palaamaan ihan tuota pikaa uudemman kerran. Katsotaan mihin Snake ja hänen kultainen kätensä. Tässä saa kyllä ihan oikeasti kultaisen käden, mutta kuvitellaan, että se on kultainen. Kultainen käsi vie uusiin tehtäviin ja seikkailuihin ja derppailuihin. Se on se juttu. Tämä on tosi mukava pelata vähän tällä eri tavalla. Ettei aina ottaa niitä restartteja. Ja vähän koittaa räiskiä. Pitäis vaan enempi ruveta turvautumaan myös noihin A-aseisiin, koska kyllä mä nyt haluan tässä myös tappaa. Ihan sellainen oma pieni jännä heittomerkeis vivahde tuossa sotilaiden eliminoimisessa, joka myös sitten vähän niin kuin tulee näkymään päälle päin meidän Snakeissa. Että hän on jotain ikävää tullut taistelukentällä tehtyä. Vähän ehkä niin sanotusti sisäinen demoni herää sieltä. Mutta nämä kaikki joskus sitten tulevaisuudessa. Jättäkää oikein mukaan päivän jatkot ja se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!